tuommoinen uskonnollinen lahkolaisuus, mitä olet perheessäsi joutunut kokemaan. Se purkautuu usein sitten aikuisiässä. Varo! Sä kerrot, että sussa herää ajoittain sellaisia väkivaltaisia tunteita. Minä määrään sinulle nyt kuukauden sairaslomaa ja lääkkeeksi luonnon rauhaa. Olisiko sinulla joku kaveri, joka voisi lähteä mukaan ja ottaa tällaisen loman? Lähdetäänkö Kerttilään? Se on paras. Sä ajat jo reikä päässä! Niin ajakin, kun tää on elämää! Pitäisikö vetää oikein kunnon perseet? Vedetään vaan. Ihan kunnon perseet. Tervetuloa! Yeah! Montakos teitä on? Mä ja mun kaveri. Oikein hyvä. Ja missä helvetin Körttilässä se sun siskos? Varrat! Joku tuli. Sitten kun mä joskus kuolen, niin musta tulee kyllä enkeli. Sähän oot jo enkeli.